No niin, ei mitään uutta ja kolme pistettä. Mehän tiedämme kuluneen sananlaskun perusteella, mitä seuraa auringon alla. Ja tällä kertaa nyt sitten tarkastellaan uskonnonvapautta Suomessa, joka on esimerkiksi Patmos lähetyssäätiön tutkimusjohtajan teologian tohtori Juha Ahvion mukaan uhattuna Suomessa. Se on sinänsä paikkansa pitävä väite, mutta se ei todellakaan ole mitään uutta. Suomessahan pitkään uskonnonvapaus oli hyvin rajoitettu tai sitä ei virallisesti ollut. Et sen jälkeen kun Pähkinäsaaren rauhassa vuonna 1323 Ruotsi sai valtaansa Etelä-Suomen, suuren osan Länsi-Suomea, osan niin kaistaleen Keski-Suomen Suomea ja sitten osan Itä-Suomea ja Kaakkois-Suomeakin, niin luonnollisesti Suomen valtionkirkoksi tuli roomalaiskatolinen kirkko. Et roomalaiskatolista lähetystyötähän oli joitain satoja vuosia harjoitettu Suomessakin, että se oli pitkälti, niin kuin monissa muissakin maissa, niin sanottua miekkalähetystä. Eli oli taipumus surmata ne pakanat, jotka sitten kieltäytyvät kristillisestä tai oikeammin sanottuna roomalaiskatolisesta kasteesta ja opista, edes sen ulkonaisesta tunnustamisesta. Ja sitten vähitellen 1400, 1500, 1600-lukujen kuluessa ruotsalaiset ottivat valtaansa Suomen muut osat. Ja tämä sitten virallistettiin ensin Täyssinän rauhassa vuonna 1595 ja sitten Stolbovan rauhassa vuonna 1617, jolloin Ruotsi sai sitten myöskin Inkerinmaan, siis koko Laatokan Karjalan, koko Karjalan kannaksen, Inkerinmaan ja sitten Viron lisäksi, Viro oli saatu jo 1560-luvun alussa, niin sitten vielä Liivinmaa, eli nykyinen Etelä-Viro ja Pohjois-Latvia. No siinä vaiheessa Ruotsia oli muuttunut virallisesti vuonna 1527 Westerosin valtiopäivillä luterilaiseksi maaksi, eli edelleenkin oli valtion kirkko, että se oli sitten luterilainen, tai evankelis-luterilainen, jos sanotaan virallisesti. Ja uskonnonvapautta virallisesti ei juuri ollut. Toki nämä muinaissuomalaiset uskomukset pysyivät, että vielä 1900-luvullakin oli Suomen maaseudulla hajallaan siellä täällä joitakin niin sanottuja veren seisauttajia, jotka sitten sanovat tietyt sanat tai loitsut ja sitten veri, joka virtasi haavasta, niin lakkasi olemasta. Ja siis sen luterilaisen puhdasoppisuuden aikana 1500-luvun lopulta aina 1710-luvulle niin painottiin niin sanottuja eri uskolaisia, ortodokseja, sitten roomalaiskatolisia, jos heitä nyt löydettiin. Mutta yllätys, yllätys myöskin niitä, jotka olivat protestantteja, niitä, jotka painottivat henkilökohtaista parannusta ja uudesti syntymistä. Sen verran kirkkohistoria olen lueskellut, että tiedän, mitä tapahtui eräänä kesäisenä sunnuntaina Turussa vuonna 1688. No, tuomiokirkko, joka näytti aika lailla erilaiselta silloin, kun nykyään, ei läheskään yhtä korkealta ja hienolta, niin siellä pappi oli pitämässä saarnaansa, kun yhtäkkiä ovesta astui sisään rähjäinen, haiseva, likainen, pitkätukkainen,
partainen mies. Hän oli entinen pappi ja Oulun triviaalikoulun opettaja Lars Ulstadius, joka oli vuonna 1680 valmistunut papiksi ja sitten aloittanut myöskin Oulun triviaalikoulun kollegana, eli opettajana työnsä. Triviaalikoulu oli suunnilleen ala-asteen yläluokkien ja yläasteen yhdistelmä. Ei nyt tarkalleen, mutta se on suunnilleen, se on lähellä totuutta. Tai suhteellisen lähellä. Mutta vuonna 1681 hän oli sitten hävinnyt eräässä Oulun luterilaisessa seurakunnassa ilmeisesti, tai siellä päin Pohjois-Pohjanmaalla kappalaisen eli apupapin vaalin, minkä jälkeen hän oli syvästi masentunut, hän oli luopunut papin ja opettajan viroista, olipa sitten dynamiitilla räjäyttänyt isältään perimänsä kirjaston, ilmeisesti koska piti sitä maallisena ja syntisenä, oli sitten muuttanut Turkuun, jossa hän oli pyytänyt ja saanut kirkkorangaistuksen nuoruudessaan tekemistään synneistä. Ja sen jälkeen hän oli sitten elänyt askeetikon elämää useita vuosia. Hän oli nauttinut vain elämiseen tarvittavaa ravintoa. Hän ei ollut peseytynyt, ei ollut ajanut partaansa, ei ollut leikkauttanut tukkaansa. Ja oli sitten viettänyt päivänsä rukoillen, ilmeisesti Raamattua lukien ja erilaisissa hartauden harjoituksissa aikaansa kuluttaen. Eli tosiaan tuona heinäkuisena päivänä, siis silloisen juliaanisen kalenterin mukaan, emme tiedä tarkkaan, että olisiko se ollut gregoriaanisen kalenterin mukaan jo elokuuta, hän joka tapauksessa siis haisi hirveältä ja näytti ikään kuin hän olisi ollut tuolla metsässä, olisi ollut metsissä vuosikausia. No hän vaati pappia, joka ei ollenkaan tajunnut, että tässä oli ilmeisesti, oli itse asiassa hänen entinen ammattitoverinsa, keskeyttämään saarnansa ja antamaan luvan esittää oman uskon tunnustuksensa. Pappi ei luonnollisesti siihen suostunut, ei hänen tuollaisen rähjäiseltä ja metsäläiseltä näyttävän kaiken maailman lialta haisevan ja tietysti ulosteiltakin haisevan miehen vaatimukseen voinut suostua, kun hän ei edes tiennyt, kuka tämä outo kirkkovieras oli. No, Ulstadius ei välittänyt papin kielosta, vaan hän alkoi lukea ponsiaan, joiden mukaan luterilainen oppi oli väärä, siis epäraamatullinen, papeilla ei ollut pyhää henkeä, vaan he olivat täynnä ihmisviisautta. Ja hän siis käytännössä julisti, että nuo papit, jotka olivat Suomen tai oikeastaan Ruotsin evankelis-luterilaisen kirkon palveluksessa, olivat sielunvihollisen palvelijoita, kenties monet kaasin ymmärtämättä sitä. Ja että piti palauttaa alkuperäiseen apostoliseen raamatulliseen kristillisyyteen. Luonnollisesti pappi virkansa puolesta puhdasoppisuuden kannattajana ei suostunut kuuntelemaan tuollaisia omituisia vaatimuksia, jotka hänen mielestään varmaan olivat Jumalan pilkkaa, no ainakin ne pilkkasivat luterilaista kirkkoa ja sen tunnustuskirjoja ja sen piispoja, pappeja ja niin edelleen. Ja hän sitten antoi määräyksen, oliko se parille tuomiokirkon palvelijalle, ottaa tämä rauhanhäiritsijä kiinni ja viedä hänet ulos Turun tuomiokirkosta. Ulstadius ei antautunut sovinnolla noille kirkon palvelijoille, vaan hän sitten yritti päästä pakoon ja käsikäämässä hänen repaleiset rääsyiset vaatteensa repesivät ja hän juoksi alasti sitten kirkon keskikäytävää. Ja hän sitten huusi, niin kuin te nyt näette minun häpeäni, niin koko kansa on näkevä pappien häpeän, Jumalan viha lepää pappien yllä tai
jotain vastaavaa. Tämä perustuu osittain Suomen kirkkohistoriaan. Kun syksyllä 2011 olin lyhyen aikaa uskonopettajan sijaisena eräässä pääkaupunkiseudun aikuislukiossa, niin sitten valmistelin muutaman oppitunnin ja sitten lainasin niitä varten tai otin valokopioita Suomen kirkkohistoriasta ja sitten tuosta Taavi Tuokkolan erään uskovaisen kirjailijan, varmaankin jo edesmenneen sellaisen, en tiedä mikä hän oli tunnustuskunnalta, oliko vapaakirkollinen helluntailainen tai joku muu, kirjasta Viimeinen syksy Tobolskissa, jossa kaksi olivat ihan aitoja sotavankeja, molemmat suomalaisia, keskustelivat tästä Ulstadiuksesta. Ja sitten tosiaan Ulstadius lopulta saatiin kiinni ja kuulemma hän sitten vielä huusi häntä vietäessä ulos kirkosta, että Turun tuomiokirkko tulisi olemaan venäläisten hevostallina tai vastaavana paikkana, niin kuin kuulemma olikin. Sitten hänellä oli muutamia niin sanottuja opetuslapsia, kuten teologian maisteri Pietari eli Peter Schäfer, joka oli häntä muistaakseni noin 13 vuotta nuorempi, eli jos oikein muistan, syntynyt vuonna 1663. Hänet myöskin vangittiin, koska häntä pidettiin kerettiläisenä, eli haraoppisena. Periaatteessa Ruotsin lain mukaan kummatkin miehet olisi pitänyt tuomita kuolemaan, koska kirkon tuomitsemisesta ja pilkkaamisesta rangaistiin ankarasti, ja sen ajan puhdasoppisen luterilaisuuden mukaan, jos väitti, että luterilainen kirkko oli sielun vihollisesta ja että se pitäisi muuttaa, sen oppia pitäisi muuttaa, niin sitä voitiin pitää Jumalan pilkkana. Ja Jumalan pilkka oli eräs niistä monista rikoksista, joista langetettiin tai joista olisi pitänyt langettaa kuolemantuomio Ruotsin valtakunnassa silloin. Mutta kumpaakaan miestä ei teloitettu, ainakin Ulstadiuksen kohdalla syynä oli ilmeisesti se, että Ruotsin ja Suomen luterilaisen kirkon nämä papit tai piispat katsoivat, että jos tämä Ulstadius teloitettaisiin, niin sitten hänestä tulisi näiden väitettyjen harhaoppisten marttyyri, ja itse asiassa harhaopit saisivat lisää valtaa Ruotsin ja Suomen luterilaisessa kirkossa. Molemmat siis vangittiin, tosin Schäfer onnistui pääsemään pakoon ja oli 1690-luvun lopussa jopa Pohjois-Amerikassa. Siellä hän piti pitkän paaston, jonka aikana sitten hän koki saaneensa Jumalalta ilmoituksen, että oli hänen tehtävänsä palata Turkuun. No niin hän sitten palasikin ja taas joutui mies vankilaan. Ja kun sitten vuonna 1713 venäläiset valtasivat Etelä-Suomen ja osan Länsi- ja Itä-Suomeakin, niin Ulstadius ja Schäfer vietiin tuonne Tukholmaan, tai joka tapauksessa Emä-Ruotsin puolelle vankeuteen. Sitten kun iso viha aikanaan loppui, niin ainakin Ulstadiukselle itse asiassa taisi olla vuonna 1719 oltaisiin tarjottu vapautta, mutta kun hän sitten kysyi, että pysyikö hänen alkuperäinen tuomionsa pois voimassa armahduksesta huolimatta, ja hän sai tietää, että se pysyi, niin sitten hän pyysi lupaa jäädä vankilaan. Kuolemaansa asti se lupa hänelle myönnettiin, ja siellä hän kuoli vuonna 1732 ironista kyllä 3 vuotta sen jälkeen, kun hänen opetuslapsensa tämä Schäfer oli kuollut. No sitten vuonna 1709 jäi reilusti yli 10 000 miestä vangiksi
Poltavan taistelun jälkeen nykyisessä Ukrainassa. Ja heidän joukossa oli tuhansittain ruotsalaisia ja suomalaisia, ja olihan sitten virolaisia, liiviläisiä ja muitakin. Ja saattoi olla muutama kasakkakin, joskin suurin osa kasakoista, jotka taistelivat Kaarle 12 rinnalla sitten, jos heidät saatiin kiinni, niin heidät teloitettiin julmasti pettureina. No, joka tapauksessa Jumala armahti niin hävinnyttä armeijaa, että tuhannet sen sotilaat, jotka olivat jääneet jäljelle, tulivat uskoon myöskin siellä Siperiasta, Tobolskissa ja muualla. Ja kun aikanaan vuonna 1721 solmittiin tämä Uudenkaupungin rauha Ruotsin ja Venäjän välillä, niin sitten sotavangit molemmin puolin saivat palata kotimaihinsa. Ja pitkin 1720- ja 1730-lukuja lähinnä heitä sitten palasi. Tiettävästi viimeinen elossa ollut sotavanki palasi vasta vuonna 1745. No, monet näistä, tai useimmatkin näistä uskoon tulleista karoliineista, siis Kaarle 12 sotilaista, ainakin Suomen puolella edustivat niin sanottua kartanopietismia. Toisin sanoen, he elivät hiljaista, rauhallista ja jumalista elämää, lukivat raamattua, postiloja eli saarnakirjoja, veisasivat virsiä ja pyrkivät elämään niin kuin kunniallisesti ja hurskaasti. Mutta he eivät arvostelleet virallista kirkkoa, että he pikemminkin rukoilivat sen puolesta. No sitten Keski-Pohjanmaan Kälviällä alkoi vuonna 1734 merkillinen liikehdintä. Siitä on kirkkohistoriassa kirjoitettu, ja sitten Keski-Pohjanmaan lehdessä oli kuin vuosina 1971 ja 1972 toimittaja Annikki Viirilinna kirjoitti siitä usean artikkelin mittaisen sarjan. Ajan säästämiseksi en nyt sitten käy yksityiskohtiin, mutta joka tapauksessa vuoden 1734 vaiheella Eriksson veljekset tulivat herätykseen ja sitten siihen tulokseen, että oikeat kristilliset kirkot olisivat erillään valtiosta ja pyrkisivät olemaan vain uskovista, siis Jeesuksen tietoisesti vastaanottaneista, vapahtajanaan vastaanottaneista ihmisistä koostuvia. Tai vapahtajanaan ja herranaan, niin kuin herruuspelastusopin kannattajat sanovat. Ja he sitten kieltäytyivät jommankumman veljen lapsen kastattamisesta, mikä sitten jo automaattisesti leimasi heidät niin sanotusti lahkolaisiksi. Ja ristiriidat sitten heidän ja paikallisten pappien välillä ja muiden virallisesti puhdasoppisten luterilaisten välillä niin kärjistyivät, että vuonna 1741 he sitten lähtivät sieltä Kälviältä. He ensin suuntasivat kulkunsa Tukholmaan, sieltä sitten menivät Tanskaan, sitten nykyisen Saksan pohjoisosaan Hampuriin, sitten olivat Alankomaissakin jonkin aikaa, mutta sitten joutuivat palaamaan. Ja seurakuntalaisia sitten kuoli ja ehkä jotkut jopa luopuivat tästä Erikssonien opista, joka pyrki palauttamaan alkuperäisen apostolisen uusitestamentillisen kristillisyyden. Ja pieni, siis kutistunut seurakunta sitten asettui ilmeisesti Emäruotsiin. Et Suomeen he eivät ilmeisesti palanneet, jos muistan oikein. Niin ei todellakaan ollut uskonnonvapautta läheskään nykyisessä mittakaavassa. Itse asiassa vuonna 1726, eli vain 5 vuotta tuon Uudenkaupungin rauhan solmimisen jälkeen, otettiin käyttöön niin sanottu konventikkeliplakaatti, joka siis kielsi yksityiset kodeissa pidettävät hartauskokoukset perhehartauksia lukuun ottamatta.
Ja se oli Ruotsin puolella voimassa vuoteen 1858 asti, Suomen puolella peräti vuoteen 1869 asti. Et minäkin sen verran olen lukenut herännäisyyden historiaa lähinnä professori Aapeli Saarisalon kirjoittaman Paavo Ruotsalaisen elämäkerran perusteella, että tiedän, että oli suoranaisia vainoja, siis ei nyt ketään teloitettu, mutta kyllä vangittiin ja sakotettiin luvattomista hartauskokouksista. Se oli metkaa, että, ja aika hassua meidän näkökulmastamme, että jos niitä pidettiin vain maallikkovoimin, niin silloin erityisesti tuomittiin ne lahkolaisten harhaoppisten kokouksiksi. Mutta jos siellä sattuu olemaan pappi, ja ainakin ulkonaisesti mentiin luterilaisen kaavan mukaan niissä kokouksissa, niin sitten ne eivät olleet luvattomia. Ja sitten silloinkaan virallinen kirkko ei niinkään paljon välittänyt, ja se oli hyvin valitettavaa. Niistä, jotka elivät selvästi jumalattomasti, esimerkiksi joivat liikaa alkoholia, tupakoivat ylenmäärin ja puhuivat rumia ja niin edelleen. Jos he kuitenkin kirkossa Jumalan palveluksessa käyttäytyvät säädyllisesti. Mutta niistä selvästi enemmän huolehdittiin ja he niitä kirkon jäseniä, siis luterilaisen kirkon jäseniä, selvästi enemmän paheksuttiin, jotka pyrkivät elämään Uuden testamentin apostolisen uskon mukaan. Esimerkiksi he sanovat, että ei riitä se, että on kastettu, on konfirmoitu, käy ehtoollisella säännöllisesti, lukee raamattua, rukoilee, lukee postillaakin, vaan tarvitaan tällainen erityinen kääntymyksen kokemus, johon sitten tarvitaan tietysti Pyhän Hengen herätys, että ihminen tulee synnin tuntoon ja sitten antautuminen Kristukselle ja niin edelleen. Ja niinpä sitten heränneet joutuvat vaikeuksiin kotiseurakunnissaan. Monet luterilaiset papit arvostelivat, jopa pilkkasivat heitä. Ja sitten oli tämä surullisen kuuluisa oikeudenkäynti nimellä Kalajoen käräjät. Kalajoki nykyisin kuuluu Pohjois-Pohjanmaan vuosina 1838 ja 1839, jolloin kuuluisa pohjoissavolainen herännyt maallikkosaarnaaja ja talonpoika, tämä Paavo Ruotsalainen, sai sakkoa ja sitten jotkut tai useat heränneet papit, lähinnä Etelä- ja Keski-Pohjanmaalta, kuten Nils Gustaf Malmberg Lapualta, sitten Franz Oskar Durchman Ylihärmästä, Jonas Lagus ja niin edelleen. Ja valitettavasti sitten oli hajaannusta näiden heränneidenkin keskuudessa, että 1820-luvulla erkani tämän herännäisyyden pohjoissavolaisesta päähaarasta sitten pohjoiskarjalaisen pastori Henrik Rehnqvistin johtama rukoilevainen herätysliike, jota alettiin kutsua Rehnqvistiläisyydeksi. Tosin sitten oli jo ollut 1750-60-luvulta lähtien Varsinais-Suomessa ja Satakunnassa, siis Lounais- ja Länsi-Suomessa, oma rukoilevaisuusliike, joka oli alkanut siitä, kun Liisa Eeron tytär oli paimenessa ollessaan vuonna 1756 lukenut saksalaisen pietistin Johann Arntin kirjaa Totisen kääntymyksen harjoitus, siis suomeksi sanottuna se, että mitä uskoontulo oikein tarkoittaa ja hengellinen elämä. Ja hän oli sitten kauhistuneena huutaen rynnännyt kylän läpi julistaen olevansa jumalaton ja kasteeliiton rikkoja ja niin edelleen. Mutta Jumalan armostaan oli sitten saanut uskoa syntinsä anteeksi Jeesuksen sovitustyön kautta. Ja tästä merkillisestä tapahtumasta virisi sitten rukoilevaisten herätysliike siellä Lounais- ja Länsi-Suomessa.
Sitten Lapualla vaikutti tällainen Jaakko Kärmäki, joka kieltäytyi kirkossa käymisestä ja ehtoollisesta käymisestä, koska hänen mielestään kirkossa oli niin paljon jumalattomia, tai hän ei niin kuin hyvällä omalla tunnolla voinut siellä olla. Ja hän joutui sitten Turun linnaan vangiksi vuonna 1760. Hän oli kotoisin Laihialta. Eli Etelä-Pohjanmaata tai taitaa kuulua siihen Pohjanmaan maakuntaan nykyään. Niin tosiaan 1800-luvun kuluessa useat suomalaiset vaikuttajat, kuten filosofia-poliitikkonakin tunnettu J.V. Snellman, alkoivat vaatia suurempaa uskonnollista suvaitsevaisuutta. Siinä kohdan he olivat itse asiassa samaa mieltä eräiden heränneiden kanssa. Että kun vuonna 1846 pappi ja opettaja tuo Julius Immanuel Berg, joka oli muuten ruotsalaisen läheinen ystävä, asetettiin virkaansa eräiden muiden Kuopion lyseon opettajien kanssa, niin hän sitten virkaanastujaispuheessaan, joka kesti lyhyt lepohetki mukaan luettuna yli 2 tuntia, hän oli vaatinut, että uskonnollinen vakaumus pitäisi vapauttaa kaikista siteistä. Toisen sanoen hän oli vaatinut uskonnon vapautta. Se kuitenkin alkoi toteutua vasta käytännössä vuonna 1889, jolloin sitten hyväksyttiin niin sanottu eriuskolaislaki, eli saatiin perustaa muitakin kristillisiä kirkkoja ja yhteisöjä luterilaisen kirkon rinnalle. Ensimmäisenä tätä mahdollisuutta käyttivät sitten hyväkseen Suomessa jo vaikuttaneista luterilaisen kirkon ulkopuolisista herätysliikkeistä baptistit ja metodistit. Niinpä sitten saivat alkuunsa baptistiyhdyskunta, joka nykyään tunnetaan baptistikirkkona, ja metodistikirkko. Jo 1879 olivat vapaakirkollisesti ajattelevat, siis uskovien seurakuntia kannattavat, vain uskoville kuuluvia ehtoolliskokouksia kannattavat, ja sitten vähitellen myöskin uskovien kasteen puolelle kääntyvät henkilöt olivat rohkaistuneet viettämään yhteisiä herätys- ja ehtoolliskokouksia, kun brittiläinen herätyskristitty saarnaaja Lordi Radstock piti muutamia kokouksia Helsingissä. Näin vapaakirkollinen herätysliike vähitellen virisi, joskin se virallistettiin vasta vuonna 1889, jolloin perustettiin Suomen vapaa lähetys. Ja samana vuonna sitten katsotaan pelastusarmeijan rantautuneen Suomeen. Ja alkuaikoina itse asiassa oli muutamia sananjulisteja, jotka toimivat sekä vapaakirkollisessa herätysliikkeessä että pelastusarmeijassa, kuten Konstantin Boye. Minä olen joskus lueskellut vapaakirkollinen liike Suomessa kirjaa, joka tosin loppuu sinne 1900-luvun ensimmäiselle tai toiselle vuosikymmenelle. Ja sitten ehkä pari kertaa, niin pari-kolme kertaa lueskellut vapaakirkon ensimmäisen esimiehen, eli niin kuin nyt sanotaan, kirkkokunnan johtajan Sulo Santeri Salmensaaren kirjoittamaa kirjaa Suomen vapaakirkko, niin kyllä täytyy sanoa, että tämä nykyinen uhka uskonnon vapaudelle, niin se ei ole mitään uutta. Kyllä vapaakirkollisiakin siis niin kuin sanallisesti vainottiin, ja muutenkin saatettiin joko pidättää tai ainakin tuomita sakkoihin luvattomista hartauskokouksista. Ja sitä pidettiin pahana luterilaisen kirkon johtavien piispojen ja pappien taholta, että vapaakirkollisesti ajattelevat vähitellen alkoivat kieltäytyä kastattamasta lapsiaan, koska he sitten katsovat, että sitten kun ollaan tietoisesti tultu uskoon, niin sitten kaste tulisi suorittaa. Halusivat siis palauttaa tämän
uusi testamentillisen kristillisten seurakuntien järjestykseen. He myöskin sitten kutsuvat, että katsoivat, että ehtoollinen ei itsessään pelasta, niin kuin ei kastekaan, että ne ovat kyllä Jeesuksen asettamia pyhiä toimituksia. Molemmat voivat vahvistaa uskoa, mutta eivät synnytä sitä, eivätkä missään tapauksessa voi korvata henkilökohtaista uudesti syntymistä. Tosin sitten alkuaikoina jonnekin 1900-luvun ensimmäiselle vuosikymmenelle, kenties toisellekin vuosikymmenelle asti, suuri osa, ellei suurin osa vapaakirkollisista kuitenkin hyväksyi periaatteessa lapsikasteen, joskin he opettivat, niin kuin metodistitkin, että lapsikaste itsessään ei pelasta ketään. Mutta jo 1920-luvulla selvä enemmistö vapaakirkollisista kääntyi uskovien kasteen kannalle, ja se sitten sai sellaisen myrskyn vesilasissa aikaan, että vuonna 1930 erotettiin väliaikaisesti Suomen vapaakirkon yhteydestä Karttulan vapaaseurakunta Pohjois-Savossa, joka hyväksyi sekä lapsikasteen että uskovien kasteen, että ilmeisesti harjoitti molempia. Helluntai-herätys sitten rantautui Suomeen vuoden 1911 vaiheilla Norjan ja Ruotsin kautta. Norjassahan oli tämä brittiläissyntyinen alunperin metodistipastori Thomas Ball Barrett vaikuttanut, ja hän oli täyttynyt pyhällä hengellä sitten 1900-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Ilmeisesti oliko joitain vuosia tämän kuuluisan Azusa-kadun herätyksen jälkeen, joka puhkesi Los Angelesissa, Kaliforniassa, Yhdysvalloissa vuonna 1906. Ja sitten Ruotsin helluntailiikkeen ja helluntaiherätyksen pioneeria oli pastori Leevi Petrus, joka taas oli sitten Helsingin Saalem-seurakunnan pitkäaikaisen pastorin Eino Mannisen läheinen ystävä. Ironista oli se, että tässä uskonnonvapausasiassa monet, ja sitten adventtikirkko rantautui Suomeen 1890-luvun alussa, jos oikein muista, mutta kirkkokunnaksi se järjestäytyi vasta vuonna 1945. Suomen vapaakirkko järjestäytyi kirkkokunnaksi vuonna 1923 heti tämän uskonnonvapauslain tultua voimaan. Että tämä siirtymäkausi 34 vuotta eri uskolaislaista tähän uskonnonvapauslakiin oli aikaa, jolloin suullisesti vainottiin ja sakoillakin vainottiin ja kirjoituksilla sitten vainottiin näitä vapaiden herätysliikkeiden uskovaisia. Heitä esimerkiksi kutsuttiin kasteen kertojiksi, varsinkin baptisteja ja helluntaalaisia, vähitellen myös vapaakirkollisia, kun uskovien kaste sai jalansijaa vapaakirkossa. Jotkut, voisiko sanoa, ääriluterilaiset jopa pelottelivat Pyhän Hengen pilkalla heitä tämän uskovien kasteen takia, koska luterilaisessa opetuksessahan niin kuin toisaalta väitetään, että Pyhä Henki saadaan lapsikasteessa ja niin kuin päästään tavallaan Jumalan lapsiksi, ja toisaalta sitten Luther myöskin korosti sitä, että lapsen varttuessa tämän pitää oppia tekemään parannussynneistään, katua niitä totella tietoisesti Jumalaa. Et Luther ei uskonut muuten, että lapsikaste automaattisesti pelastaa, vaan hän piti kääntymystä, tietoista parannusta kääntymystä, eli uskoon tuloa myöskin välttämättöminä pelastuksen osina, joskin sitten hänen ajattelunsa lienee ollut jonkin verran hämärä ja ristiriitainen näistä asioista. Ja sitten vuosisatojen kuluessa hänen kuolemastaan on selitelty eri tavoin hänen ajatuksiaan ja ilmeisesti selittäjien mielitymysten mukaan painotettu eri puolia. No niin. No joka tapauksessa se uskonnonvapauslaki hyväksyttiin, eli se antoi, oliko se nyt sitten 18 vuotta täyttäneille
Suomen asukkaille oikeuden päättää omasta uskonnollisesta vakaumuksestaan. Ja sitten ainakin myöhemmin muutettiin sellaiseksi ja sitten sillä tavalla, että 15 vuotta täyttänyt nuori voi jo sitten päättää omasta uskonnollisesta vakaumuksestaan. Vanhempiensa luvalla siis joko vaihtaa uskontokuntaa tai siirtyä kokonaan uskontokuntien ulkopuolelle. Mutta nämä asenteet, vaikka uskonnonvapaus oli voimassa, asenteet näitä vapaakristillisiä herätysliikkeitä kohtaan, olipa kysymyksessä helluntaalaisuus, vapaakirkollisuus, baptismi, osin metodismi, osin pelastusarmeijalaisuus, adventismi ja mitä muita sitten olikaan, niin olivat aika kireät. Että yleisesti ottaen monet sellaisetkin luterilaiset, jotka eivät oikeastaan välittäneet uskon asioista mitään, niin kutsuvat heitä lahkolaisiksi. Että mieleen tulee, edes menee helluntaipastori Niilo Heimosen elämäkerrasta, se kun 1930-luvun alkupuolella hän vakuututtuaan siitä, että hänen piti jättää maallinen työ, hän oli leipurina, ja alkaa sitten saarnata evankeliumia siellä Pohjois-Savon maaseudulla ihan erään toisen helluntaalaisen nuorukaisen Eino Ahosen kanssa lähti taittamaan matkaa. Ja vähitellen nuorukaisten jalat väsyivät, vaikka he olivat vielä nuoria ja terveitä miehiä. Huomasivat sitten, että oli auto tulossa, oli niin sanottu seka-auto, eli kuorma-auto ja linja-auton yhdistelmä. Ja nostivat peukaloja sitten saivat kyydin, mutta sitä kyytiä ei kestänyt kauan, kun tämä kuljettaja huomasi heidän kainalossaan kitarat, ja sitten hän ilkeästi letkauttaa ja kysyi, minkäs uittoyhdistyksen miehiä te oikein olette. Siis pilkallisesti hän viittasi helluntaalaisten käyttämään uskovien kasteeseen. Niin sitten tämä Ahonen yritti laskea asiaa leikiksi, sanoi, ei me olla Good Sightin miehiä. Mutta sitten tämä kuski, joka tuskin tiesi pelastuksesta enempää kuin lehmä uudesta kontista, niin kiroten käski, siis pysäytti tämän auto ja käski näitä helluntaalaisia nuorukaisia poistumaan, minkä he sitten tekivät ja joutuvat sitten monia kilometriä, oliko peräti kymmeniä kilometriä tarpomaan talvisessa säässä ja niin edelleen. Ja sitten tosiaan uskon opetus oli kouluissa tunnustuksellista. Tämähän sitten poistuu vasta, oliko 1990-luvulla tai viimeistään 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Toisin sanoen esimerkiksi protestanttista uskontoa, siis käytännössä luterilaista uskontoa opettavien henkilöiden piti olla luterilaisen kirkon jäseniä. Ja tämä sitten oli kipeä asia monille uskoon tulleille kansakoulun opettajille. Ja tästä mainitsi esimerkiksi vapaakirkollinen pastoritoimittaja kirjailija Vilho Rantanen pakinassaan Nuorten todistuslehdessä. Näistä pakinoista hän sitten teki koosteen, jonka julkaisi nimellä Pöytäpuheita vuonna 1970. Ja eräässäkin pakinassaan mainitsi, miten muuan kansakoulun opettaja, joka oli tullut uskoon ja oli näkemykseltään sitten vapaakristillinen, oliko vapaakirkollinen, helluntaalainen tai joku muu, niin hän sitten oli yksityisesti sanonut, että hän periaatteessa, tai antoi ymmärtää, että periaatteessa hän olisi halunnut uskoon tultuaan erota luterilaisesta kirkosta, mutta koska hän pelkäsi, että jos hän eroaisi kirkosta, niin hän luonnollisesti menettäisi oikeutensa opettaa uskontoa, ja sitten joku nimikristitty luterilaisen kirkon jäsenenä oleva kansakouluopettaja nimitettäisiin hänen tilallensa, ja oppilaat eivät sitten saisi opetusta elävästä uskosta. Sen takia hän sitten päätti jäädä luterilaiseen kirkkoon. Ja tämä sitten jatkui ainakin 1950-luvulle, ehkä osin jopa osittain sen jälkeenkin, kunnes sitten asenteet alkoivat lieventyä. Ja se oli tosiaan kurjaa, että jos ihmiset elivät tämmöisenä
tavallisina, kuvanoisesti sanoen tusina luterilaisina. Toki pitää ottaa huomioon, että oli paljon, tai niin lukumääräisesti aika paljon myös luterilaisia uskoviakin, jotka sitten suhtautuivat suvaitsevaisemmin ja jopa rakkaudellisemminkin näihin vapaakristillisiin uskoveriinsä ja sisariinsa. Niin siitä eivät papit, elleivät he sitten olleet elävässä uskossa itse tai ainakin hartaan uskonnollisia, suuremmin välittäneet, jos olit näitä avoimesti ei-uskovaisia eli jumalattomia jäseniä luterilaisessa kirkossa, jotka sitten kiroilivat ja puhuivat muutenkin rumia, polttivat tupakkaa, joivat alkoholia ja niin edelleen, harrastivat irrallisia suhteitakin, tai niin kuin niin sanottiin salavuoteutta. Niin siitä ei niin paljon huolta kannettu, vaan siitä, että oli sitten näitä elävässä uskossa olevia veliä ja sisaria, jotka kehottivat ihmisiä tekemään parannuksen synneistä ja antamaan elämänsä Jeesukselle. Että jos esimerkiksi joku kansakouluopettaja, tämä nyt perustuu tämän äidinsäni Tapio Nousiaisen osittain kuvitteelliseen, osittain tositapahtumiin pohjaavaan romaaniin Polvesta polveen. Että jos joku kansakouluopettaja tuli elävään uskoon ja vielä niin sanottujen lahkolaisten kokouksissa, siis tyyliin helluntaalaiset, vapaakirkolliset, baptistit, metodistit, adventistit, pelastusarmeijalaiset. Ironista kyllä, koska pelastusarmeijalaiset ainakin 1980-90-luvulla suuri enemmistö kuului muodollisesti luterilaiseen kirkkoon, mutta kun heillä on ne omat Jumalan palveluksensa ja kokouspaikkansa, niin heitä nyt pidetään lähinnä vapaakin kristillisenä herätysliikkeenä. No joka tapauksessa. Niin sitä pidettiin sitten pahana. Ja jotkut kiihkoluterilaiset kansakoulujen, toimikuntien tai johtokuntien jäsenet saattoivat sitten sanoa, että nämä ovat harhaoppisia nämä kansakouluopettajat, jotka ovat sitten tehneet uskonratkaisun lahkolaisten kokouksissa. Siis nekin saattoivat joutua hampaisiin, jotka ilmoittivat suoraan, että he eivät halunneet erota luterilaisesta kirkosta, koska he halusivat jatkaa viroissaan kansakouluopettajina. Eli tällaista se oli alkuvuosikymmenen suunnilleen 1920-50-luvulla tämä uskonnonvapaus. Vähitellen sitten 1960- ja 70-luvulla osittain sen takia, että yhteiskunta muutenkin maallistui. Kirkosta, luterilaisesta kirkosta alettiin erota useammin. Niin enää ei niinkään paljon kutsuttu lahkolaisiksi helluntaalaisia, vapaakirkollisia eikä muita vapaiden suuntien jäseniä. Ja vähitellen sitten, erityisesti kun Jumalan armosta karismaattinen herätys sai pyyhkäistä yli kirkkokunta, herätysliike, seurakunta rajojen varsinkin 1970-luvulta lähtien, niin se alkoi yhdistää uskovia yli näiden yhteisöjä osittain oppirajojenkin. Että kylmän sodan aikanahan sitten siinä mielessä uskonnon vapaus oli rajoitettuna, että niin kun piti olla vähän varovaisia, jos käsiteltiin niin kuin arkaluottoisia ulkopoliittisia aiheita tyyliin Neuvostoliittoa. Että aamuhartauksissa ja iltahartauksissakin sitten piti näiden vapaiden suuntienkin pastoria olla vähän kielikeskellä ja maallikoilla hieman kielikeskellä suuta. Ja sitten voitiin syyttää uskonnollisesta kiihkoilusta, jos avoimesti ja kehotettiin ihmisiä tekemään parannus synneistä ja antamaan elämä Jeesukselle. Ja sitten valitettavasti esimerkiksi 1930-luvulla tämä silloin, voisiko nyt sanoa kiihkohelluntaalainen
pastori William Uotinen puhalsi niin kuin uutta tulta liekkeihin Kuopiossa, kun häntä sitten kiihkoluterilainen tämä tuomiorovasti Simelius sanansäivällä löi, että tuo Uotinen korosti, miten tärkeää oli sen jälkeen, kun oltiin tultu uskoon, niin erota luterilaista kirkosta. Ja Simelius taas sitten vastasi samalla mitalla, ilmeisesti sanoi, että miten kauheaa jopa syntistä oli erota rakkaasta kansankirkosta tai jotain vastaavaa. Tämä nyt on minun omaa keksintöäni. Eli tosiaan tämä summa summarum on se, että kyllä uskonnonvapaus on uhattuna esimerkiksi siellä kotisuomessa ja muuallakin maailmassa, niin varsinkin sitten niiden taholta, vallanpitäjien taholta, olivatpa maallisia tai kirkollisia, jotka eivät pidä elävästä kristillisyydestä, jotka haluavat vastustaa sitä. Mutta että se on ollut ennenkin uhattuna, siitä huolimatta Suomi on saanut Euroopan mittapuilla Jumalan armosta sangen tai melko usein kokea hengellisiä herätyksiä. Että 1700-1800-luvulla oli eri puolilla Suomea, vaikka se uskonnonvapaus oli nykyiseen verrattuna sangen pieni, niin näitä hengellisiä herätyksiä 1900-luvulla erityisesti sen alkupuolella oli useissa yhteisöissä tai monissakin yhteisöissä hengellisiä herätyksiä, loppupuolella sitten harvemmin. Ja 1960-luvulla oli kyllä paljon luterilaisenkin kirkon piirissä, erityisesti kansanraamattuseuran ja kansanlähetyksen piirissä. Ja sitten 1977-81 helluntailainen evankelista monien seurakuntien pastorina tai saarnaajanakin toiminut Niilo Ylivainio piti valtavia näitä herätyskokouksia, joissa myöskin rukoitiin sairaiden ja pyhän hengen täyteyttä kaipaavien puolesta. Ja sittenhän 1990-luvun alkuvuosista aina tuonne 2000-luvun ensimmäisenä vuosikymmenen asti vaikutti tämä Nokian herätys, jonka kärkihahmona oli silloinen Nokian evankelis-luterilaisen seurakunnan kirkkoherra tuo Markku Koivisto. Ja sitten tällaisia paikallisia herätyksiä on ollut 2000-luvun puolellakin, kun olin tammikuussa 2004 tuolla Espoon Dipolissa lähinnä vapaaehtoisena järjestyksen valvojana, mutta osittain myöskin osallistuin näihin kanaviin ja yhteistilaisuuksiin. Oli Suomen toinen evankeliumiskongressi, niin siellä sitten näytettiin videoita, ja sitten tämä helluntailainen Keijo Leppänen, joka on pitkään ollut MTV3:n näitä uutisten lukijoita, niin luki näitä kristillisiä uutisia, niin siinä näytettiin eräs videon pätkä Haminasta, siis Kymenlaaksosta, Suomenlahden rannikolta, ja siellä oli silloin herätystä. Ja Kouvolassa, jossa isäni oli pastorina ensin 1970-luvulla vähän aikaa sitten uudelleen vuosina 2000-2009, sielläkin sanotaan olleen jonkin verran herätystä, tai Kouvolan seudulla. Sitten Seinäjoella oli joitain tai kenties useita vuosia kestänyt herätys 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä, ehkä osin 2010-luvun alkupuolellakin, lähinnä sikäläisen helluntaiseurakunnan piirissä ja niin edelleen. Eli vaikka uskonnonvapaus on uhattuna, niin se ei estä Jumalaa, kaikkivaltiasta Jumalaa toiminnasta. Tämä pitäisi aina muistaa. Ja tämä toivon sanoma, että kyllä sielunvihollinen tietysti vastustaa, hänelle kuuluvat ihmiset vastustavat, niin nämä ei-uskovaiset viranomaiset, poliitikot ja valitettavan usein myöskin kirkolliset johtajat, mikä on suuri suru, että henkilöiden, joiden pitäisi olla lauman paimenia, ovat ovat monta kertaa näiden vastustajien joukossa, ensinnäkin siksi, että monet heistä, valitettavan monet perinteisissä kirkoissa, lähinnä Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, Australiassa, Uudessa-Seelannissa, eivät ole elävässä uskossa.
Ja osa ei myöskään ole protestanttisten kirkkojen kohdista elävässä uskossa täällä kolmannessa maailmassakaan. Mutta se ei estä Jumalaa toimimasta. Ei myöskään se, että sitten tosi uskovilla on näitä keskinäisiä riitoja. Et rukoillaan vaan, että saataisiin mahdollisimman pitkään julistaa vapaasti evankeliumia aina siihen asti, kunnes Jeesus tulee takaisin. Jumalan siunausta teille kaikille.